löytyykö jotain musiikkia? No ei täältä oikein musiikkia löydy, mutta jotain muuta kivaa tästä saa. Eihän siellä kuuluu vaan jotakin ihme surinaa. No siis se on niin sanottua semmoista noisea, eli tavallaan ääntä, mitä nyt oikeastaan ääntähän musiikkikin on. Mutta kyse on sellaista kuin circuit bendingistä, eli suomalaistaan pendaamisesta. Otetaan aivan turhiksi havaittuja esimerkiksi lasten leluja, jotka on hyvä olla paristokäyttöisiä. Sitten otetaan tinakolvia, vähän piuhaa ja lähdetään muuttelemaan näitä systeemejä sisällä. Itsekin olen vasta ihan noviisi tässä, mutta tällaisen sain tehtyä. No siis toihan on aika erikoinen, että siinä on niinku saha ja radio ja sitten täällä on tämmönen laatikko, missä voi säilyttää vaikka vaahtokarkkia. No se on aivan paras. Näin piknik kesäaikaan. Radio mukaan vähän outoja ääniä ja sieltä sitten vaahtokarkkeja. Niin. Mutta jos sä haluat tietää, että miten tähän tulokseen päästiin, niin katsopa tää seuraava juttu. Kun ennen puhuttiin kädentaidoista tai käsityötaidoista, nostettiin esiin villalanka ja virkkuukoukku, mutta nykyään ehkä jopa täälläkin Pääskyvuoren syvimmässä sydämessä nämä kaksi tarvekalua on korvannut mikropiirit ja tinakolvit. Täällä majassa pitää Kokomys lyhenteen takana piileskelevä ryhmittymä. Mitä tämä nyt tarkoittaa? Mikä on Kokomys? Eli Kokomys on kodinkonemusiikin ystävät, joka on 2007 perustettu yhdistys, jonka tarkoituksena on jakaa tietotaitoa ystävien kesken ja tämmöisissä avoimissa työhuoneissa. Rakennetaan kierrätyselektroniikasta esimerkiksi laitteita, jotka voivat saada uuden elämän esimerkiksi tämmöisellä pendauksella, eli circuit bending, eli tämmöinen vapaasti käännetty, niin on virtapiirien taivuttelu. Jotakin valmiita laitteita muokataan, jotta ne tekee jotakin uusia, ehkä kiinnostavampia asioita. No mistä teillä sitten tämä innostus lähti? Oliko se semmoinen, että heräsitte vain yhtenä päivänä ja päätitte pistää sen lelusyntikan rikki ja katsoa, että mitä sieltä löytyy? Mulla se on lähtenyt romuun keräämisestä ehkä, että tykkää hirveästi kaikenlaista laitteista ja sitten on jossain vaiheessa ruvennut purkamaan ja sitten siitä pikkuhiljaa näitä osia, kun on ollut tarpeeksi purettuna, niin alkaa vähän olla pakko kasata niitä yhteen. Sitten monien mutkien kautta. Mun lähti sellaisesta, että mä kiinnostusin elektronisesta musiikista ja mä itse törmäsin verkon kautta, netin kautta kaikenlaisiin rakennusohjeisiin ja mä päätin sitten, että mä en osannut itse rakentaa elektroniikkaa. Vuonna 2002 suunnilleen lähti liikenteeseen nämä jutut, niin mä päätin, että mä alan tekemään itse piirilevyjä ja mä tein ne saunassa. Eli tämmöisen valotusmenetelmällä. Eli siihen tarvitaan ferrikloridia, tämmöistä happoa ja sitten siihen tarvitaan natriumoksidia, natriumhydroksidia, jota sitten käytetään siihen tavallaan sama kuin valokuvien kehitykseen. Niin tavallaan sitten se pystyy tekemään piirilevylle tämmöisiä silkkipainosysteemejä ja siirtämään sen piirilevyn siihen ja syövyttämään ja mä lähdin tekemään sitä ja nyt vasta se on saatu sitten sen jälkeen kun ollaan tämä porukka saatu kasaan, niin ollaan saatu se koko laitekin toimimaan, että se oli ihan hauskaa, että monta vuotta siinä meni, mutta sitten kun 2007 kun tavattiin Kokomyksen kanssa, niin sitten me saatiin, että meidän porukassa meitä on ollut aktiivisesti sellainen 7-8 kappaletta mukana tyyppejä, jotka on ollut mukana, että me ollaan tutoroitu, ollaan tehty tämmöisiä työhuoneita ja siellä sitten on tämä tietotaito on kertynyt ja kasvanut koko ajan ja koko ajan tehdään tutkimustyötä sen kanssa, että mitä voidaan tehdä ja leikitään elektroniikalla, joka on sitten tosi hauskaa ja mielenkiintoista. Tässäkin ainakin kun katsoo näitä kaikkea, mitä tähänkin on tehty, niin siis oletteko te kaikki oppineet tämän tee se itse menetelmällä vai onko teillä jollakin on pakko olla jotain opintoja näiden kanssa taustalla? Pääosin tee se itse, mutta kyllähän sitä voi sitten netistä ja vaikka mistä kirjoista ja muuta syventää tietämystä. Ja mä oon opiskellut siis teknisen työopettajan opintoihin liittyen muutaman elektroniikkakurssin. Mä oon opiskellut tuolla Turun ammattikorkeakoulussa ja siellä on ollut sitten tämmöisen Digital Arts-linjassa, niin meillä on ollut sivuttu elektroniikkaa. Ja sitä kautta sitten se ei ollut tarpeeksi syventävää mulle ja mä sitten jatkoin sitä omalla ajallani sitä harjoittelua. Ja itse opiskelu on näissä asioissa on tosi tärkeä, mutta
kyllä sanotaan näin, että aika yksinäistä touhua se on yksin tehdä. Et kun jos jää jumi johonkin, niin ei tiedä yhtään minne jatkaa. Et sit niinku tavallaan, että vaikka on tehnyt kaikki oikein, niin se saattaa olla niin pienestä asiasta kiinni, ettei se laite toimi. Tietenkin kaupallisissa laitteissa on se, että niissä on monta tämmöistä ratkaisua kielletty sen takia, että ne ei tuota ihan niin kuin puhdasta tai kaunista särötöntä ääntä tai silleen. Että kyllä sitten kun itse lähtee tekemään, niin on se paljon vapaampaa kuin sitten tämmöiset oikeat kaupalliset laitteet. Niin ja sitten plus se, että jos niinku lähtee siihen, että esimerkiksi menee joku kodinkonelaite menee rikki, niin sitten periaatteessa tehdä siihen se uusi elämä. Ja Eli tämä on tavallaan myös jonkinlainen niin kuin vastaisku kulutuskulttuurille kai? Kyllä, ehdottomasti joo, että kaikkea turhaa, mitä heitetään turhaa pois, niin pyritään haalimaan meille tänne ja saa sitten ne niin kuin asianmukaiseen käyttöön. Joo, että se on hauskaa tosiaankin, että ihan tuommoisista kirpputorileluista, niin kuin jossa on jotka on elektronisia laitteita, niin ihan pienten säädösten kautta, niin niistä saa niin kuin ihan hauskoja tämmöisiä ihan instrumentteja, mitä pystyy kytkemään sit mikserin kiinni, ja jos sulla on vaikka paljon näitä laitteita, niin niistä saa aika massiivista niin kuin melua jo aikaa. Monesti näissä laitteissa on just se, että on noisea ääntä, niin kuin siis tämmöisenä häiriöäänenä, mutta toiset pitää sitä ehkä kauniimpana kuin toiset ja löytävät siitä sitten tiettyjä elementtejä, joita pystyy sitten käyttämään ihan hyväkseen. Tuosta tulikin mieleen, te mulle vähän tuolla vilauttelitte, että kun puhuit noista lelulaitteista, että teillä on mullekin joku projekti nyt täällä. Yes, tsekataan. Joo, katsotaan toi.